Hei ja tervetuloa! Tänään leivotaan suklaaherkkua. Ja aluksi siis laitetaan uuni 200 asteeseen. Näin. Ja sitten ensimmäisen voidellaan kippo. Ja se kippo voi olla vaikka tämmönen, joku meillä on tällainen teräksinen. Tai se voi olla vaikka iso kahvimuki, murokulho tai joku pieni syvälauta, jos sille ei sille ole mitään merkitystä. Tää on hyvä paistu tai sulakunnissa. Sitten sekoitetaan kuivat aineet keskenään. Ja desijauhoja. Melkein. Vähän pois. Joo. Näin taidokkaasti. Noin. Sitten ohjeessa oli 3/4 desiä kaakaota. Mut mun puolesta olette koko desi. Se on ihan hyvä, että se on sellaista suklaista. Niin. Joo. Ja sitten vielä teelusikka leivinjauhetta. Ja sitten me sekoitetaan. Olisi aika erikoisen näköistä. Okei. Ja sitten sekoitetaan kananmuna, sokeri ja vanillisokeri keskenään, tai sen kun vatkataan. Ja meillä on tällaisia hienoja luomukananmunia. Joo, ja niissä on vielä tällaiset hienot merkinnät, eli kierrätettyä pakkaus, joutsenmerkki ja vielä tollanen 3. ekomerkki, eli kannattaa ostaa tällaisia. Eli jos joudutte tekemään ekotekoja niin kuin meni, aivan mahtava ekoteko. Joo. Niin, sitten sekoitetaan. Niin vaan vatkataan nää. 1 kananmuna. Joo. Sitten puoli desiä sokeria, mikä vähän enemmän. Ja sitten vielä 2 teelusikallista vaniljasokeria. Yes. Ja sitten laitetaan vatkain päälle. Ja sitten tuohon munasokerivaahtoon sekoitetaan puoli desiä juoksevaa margariinia, mutta jos ei se juokse. Sitten jos margariini ei juokse, eli jos ei ole juoksevaa, niin sitten pistetään juoksemaan, eli sulatetaan mikrossa. Okei, sit laitetaan toi rasva tonne ja kuivat aineet tällä siivillä läpi, niin ei tuu paakkuja varmasti. Näin. Ja sitten se sekoitetaan. Joo, eli nyt tää näyttää vähän tuollaiselta kökköseltä ja kuivalta toi taikina, niin sitten lisätään 2 ruokalusikallista maitoa. Vähän löysentää sitä koostumusta. Ja sitten sekoitetaan. Okei, ja sitten sen voi kaataa tähän vuokaan. Ja kannattaa siis jättää ehdottomasti vähän kaapimisvaraa, tää on ihanan suklaista. Okei, ja sitten tökätään tää uuniin noin 15 minuutin ajaksi. Okei, eli nyt me ollaan tätä syöty ja tuli mieleen tässä, että vaniljakastike sopisi varmaan tähän tosi hyvin.